46 minuuttia! Papas kuvain, kamera käy! Kamera käy! Kamera käy! Kamera käy! Kamera käy! Vittu! Kamera käy! Käy! Huomenna 4 ruuskun keikka. 4 ruiskun keikka. Kauppakassivideo! Kauppakassivideo! Kävi tuolla parturissa, saatana. Tuli ostettua mitä? Veditä tota nenää tänään. Nenää! Ai vittu! Minä aina hoidan tää kurkupää tulehdukset. Joo. 4 ruuskun keikka toi mukaan. Kyllä. Äänipäiden puhdistukseen, selvä. Äänipäin. Joo. Allon dong ling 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 vittu. Tänään me tehdään kananuudella. Noniin. Nyt ollaan meinikien meiningissä! 46 kesää. 46 kesää. Always remember to listen sewer tribe. Yeah, let's put the motherfucker in, vittu. And sit into the bin. Garbage. I'm going to use a garbage. Ei vittu. Tässä on nyt kehitysvamman taidot. Ja tämmönen munantoivon maa. Sinne meni. Ei hei. No niin. Kiitos! Kiitos kaikille. Sitten nyt vähän niinku haudutellaan saatana. Joo. Riuataan. Kanamiehet maistissa. Niin Saatana on. niin päätä Raimameidän juhana. Tainnustila vähissä. Tavastiollekin mennään vetää. Joo.